maassa, joka pyörii 4700 kilometriä koko ajan eteenpäin tyhjyyden keskellä. Sitä haluaisi ajatella silti, että meidän täällä olemisella on joku merkitys. Siitä merkityksestä koittaa kirjoittaa ja niitä koittaa löytää. Ja joskus koittaa sanoa tarinan keinoin sellaisia asioita, mitä ei muuten oikein kehtaa eikä osaa laulussa ainakaan. Jos meillä ei ole täällä toisiamme, niin sitten meillä ei ole kauheasti mitään. Ylpeä on.
ylpeänä.